Sädellä taitoreita on niin monenlaisia, kepeitä ja vakavia miehiä ja naisia. Vaan yksi yli muiden onkin Pariisissa. Hän siellä usein työskentelee irkkavissa. Hän taitaa oopperan ja taitaa myöskin baletin. Ja värikkäästi täyttää rikkaan sadelpaletin. Nimensä on tietenkin Kaija Saariaho. Ja häntä arvostaa niin moni kulttuurellin taho. Kaikki kansa Kaijan kanssa karkeloi. Musiikkinsa voi vaan kukaan vastustaa. Ei voi Pariisissa, Irkamissa. Meno on kuin ilta, missä siellä Saariaho humppa soi. Arka bussia. On niin monipuolinen, onnistuupa häneltä myös ääni elektroninen. Hoivot, sellot, oboe, orkesteriteokset, villit, hurjat, harmoniat, rikkaat rytmikudokset. On Saariahon saavutukset vailla vertaansa, ja säveltäjän ura aivan omaa luokkaansa. Ei mennä hukkaan apurahat eikä opinnot, ja siitä kertoo monet hienot palvelinnot. Kaikki kansa Kaijan kanssa karkeloi. Musiikkinsa voi vaan kukaan vastustaa. Ei voi Pariisissa, Irkamissa. Meno on kuin ilta, missä siellä Saariaho humppa soi. Ja tänään Saariaho humppa soi täällä Punavuoressa tähän malliin. Sibelius, Madenpo ja Merikanto, Melartti, Korte, Kammas, Häveniemi, Suilamo ja Koskeli, Meriläinen, Rautavaara, Kilpinen ja Kokkonen, Lindberg, Aho, Kantelinen, Sallinen, Hei, Heininen, Pieksuu, Tuomela, Hakola, Kuusisto, Vesman, Nuorvala, Alvila, Segerstam, Fager, Tuula, Kilpiö, Pohjan, Noro, Salonen, Länsiö, Heiniö, kaikki kansa Kaijan kanssa karkeloi. Musiikkinsa voimaa kukaan vastustaa. Ei voi Pariisissa, Irkamissa. Meno on kuin iltamissa. Siellä Saariaho humppa soi. Näin. Saariaho humppa. Paljon onnea Kaija Saariaho 60 vuotta. Ensi syksynä.